Illan loppukilpailuista on naisten pituushyppy. Tässä Lahden ahkeran Noora Pesola. Tämän kauden kotimaan tilastokärki on hypännyt ennätyksensä 6.32. Tässä Nooran ensimmäisen kierroksen suoritus. Ja se on ihan kelvollinen avaus. Yli 6 metrin. Hän lukeutui suosikkeihin jo viime vuonna, mutta jäi silloin neljänneksi, joten varmasti mitalinälkää, mestaruusnälkääkin riittää tänään. Pesola avaa pituuskisan hyvällä tuloksella 6.23. Naisten pituushyppyssä toinen hyppykierros, hyppyvuoro on Karjoen Tapparan Susanna Rajamäki. Hyppäsi ensimmäisellä kierroksella 6.01, on kilpailun kolmantena. Noora Pesola johtaa, Elina Korjasalo kakkosena. Susanna, joka on uransa aikana kärsinyt lukemattomista loukkaantumisista. Ennätys on komea 6.48 ja Susanna on ollut myöskin erinomainen 7-ottelija. Nyt kuitenkin varmasti hän lähtee ensimmäisenä tavoittelemaan kauden parastaan. Se on 6.09 ennen tätä kisaa, siitä toinen venytys. Ja aika tasapainoisen näköinen hyppyhän se on tämäkin. Valkoinen lippu sieltä nousee. Tältä toiselta kierrokselta ei ole mitään uutisia. Noora Pesola pomppasi kyllä pitkälle, mutta oli yliastuttu. Muiden osalta ei ole parannusta tullut. Lähes ihanteellisissa oloissa tämä toinen hyppy 1,7 metrin myötätuuleen Susanna ponnistaa. Ja nyt sitten hän on vain sentin päässä kakkospaikasta. Ja nyt hän on kakkosena. 6.07. 2 sentin päähän kauden parhaastaan. Ja järjestys Pesola, Rajamäki, Korjansalo. Lappeenrannan urheilumiesten Elina Sorsa on pituushypyn hallitseva Suomen mestari. Viime vuonna Kimpisellä mestaruus irtosi tuloksella 6.17. Sen uusimiseen vaaditaan nyt sitten jo selkeästi parempaa suositusta. Suoritusta avaushyppy kantoi 5.93. Nyt tulee parempaa, jos vain valkoinen lippu nousee, kuten käy. Sorsa oli karsinnan paras, hän hyppäsi lupaavasti 6.12 vain sentin päähän kauden parhaastaan. Ihan kelpo suoritus. Hyvän näköistä juoksua ja tulee lankulle aika ahnaasti. Hyppy nousee korkealle ja ehkä pikkusen pystyy tulee alas muutaman sentin. Olisi voinut vielä kerätä paremmalla jalkojen kurotuksella ja sivulle kaatumalla. Nyt tulee vähän töksäyttämällä alas, mutta tulos ainakin miellyttää. Kyllä, se on hänen tämän kauden parhaansa. 6.20 jää vain 10 senttiä ennätyksestään. Nousee kisan kakkoseksi. Naisten pika-aidat on vuorossa ja siellä yksi ehdoton voittajasuosikki, Johanna Halkoaho. Kyllä, ja tässä haetaan Johanna huippuaikaa 13.25 alkuerissä. Aika hyvän ja aggressiivisen juoksun päätteeksi. Ja se on myöskin kauden kärkitulos Suomessa, ja siitä lähtee sitten rataesittely Minna Viljanen-Nakkila-Vire. Juoksi alkuerissä ennätyksessä 14.39. Kakkosradalla Iida Aidanpää, Avasaksan urheilijat. Alkuerissä kauden paras 14.20, ennätys 400 parempi. Sitten Marika Partinen, Simpeleen urheilijat. Alle 20 MM-kisoissa välieräjuoksussa silloin ennätys 13.84 ja hyppää tällä samaan aikaan myöskin pituutta. Elisa Hakamäki, Tampereen Pyrintöön, paljon loukkaantumisesta kärsinyt Pyrinön juoksija 13.78 tällä kaudella ehdottomasti yksi mitalisuosikkeja. Ja sitten Johanna Halkoaho, Suudenniemen urheilija, 7-kertainen tämän matkan Suomen mestari, 13.15 ennätys. Ja muistetaan se, että Suomen ennätys, sehän on Hanna Korellin nimissä 13.13 ja Hanna on juossut sen kahteenkin otteeseen. Emma Montella, Aava-Saksan urheilija, että olisiko tänään sitten Emman aika myöskin ottaa mitali, viime vuoden nelonen, 13.62 tämän kauden tilastoaika. Radalla 7 Esbu IF:n Gia Lindström. 14 tasankauden tilastoaikaa oli viime vuoden Kalevan kisojen 6. Ja vuosi sitten alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa myöskin vähän haistelemassa kansainvälisiä tuulia alkuerän juoksussa mukana. Ja Hanna-Mari Latvala, Kokkolan Veikot, alkuerissä ennätys 14.18. Toisella matkaan Lindström otti vilppelähdön, sillä ei ole enää merkitystä. Seurataan keskirataa vain, kuinka Halkoaho tulee. Hän tulee erittäin hyvin oikealla puolella. Hakamäki tulee myöskin varsin hyvin. Halkoa johtaa kuitenkin vielä selvästi. Hakamäki toisena. Ja sitten tulee myöskin erittäin hyvin Emma Montel. Halkoaho täysin ylivoimainen. Hakamäki kakkonen, Montel kolmas. Ja 13.75 näyttäisi. 13.47 anteeksi. Täällä nyt on ihan vääriä aikoja täällä. Kenttätasossa katsotaan nyt, mikä kello näistä todellisuudessa pitää paikkansa. Joka tapauksessa Johanna Halkoaho menee täysin ylivoimaiseen voittoon.
Kakkosena Elisa Hakamäki, kolmantena Emma Montelle. Siinä ei ole mitään epäselvyyttä. 8. Suomen mestaruus Johanna Halkoaholle. Johanna saa aika heikon startin tuossa ja Emma Montel hänen oikealta puoleltaan paljon paremman, mutta sitten lähtee Johanna nousemaan tuolta. Ja Elisa Hakamäen paluu on kyllä iloinen asia. Pari vuotta täältä nuorten MM7 loukkaantumisten kirjoissa ja nyt nousee hopealle ja paluun kansalliseen kärkeen. Oikeastaan ensimmäinen kisa Elisalla tänä kesänä, kun tulee hyvin loppuun asti. Vaatii joitakin kisoja alle, että tämäkin matka alkaa sujuu ja nyt se näyttää Elisalla jo todella hyvälle. Johanna Halkoaho kuitenkin turhankin ylivoimainen. Ja Johanna Halkoaho voittoaika olisi 13.46, eli tässä jäätiin sitten kuitenkin pari kymmenystä tässä alkuerän juoksussa, missä Johanna juoksi kauden parhaansa 13.25. Naisten vika-aidat Johanna Halkoaho, Suodeniemen urheilijat, 8. Suomen mestaruusvoittoaika 13.46. Elisa Hakamäki, Tampereen Pyrintö, hopeaa, kauden parhaallaan 13.75. Emma Montel, Aava-Saksan urheilijat, pronssia, aika 13.85. Pituuspaikalla ei muutoksia ole tapahtunut. Noora Pesola johtaa edelleen tuloksella 6-2-3 kuvan. Elisa Sorsa kakkosena tässä hänen kolmannen kierroksen hyppynsä. Ja se on jälleen varsin hyvän näköinen, mutta hiukan ehkä samaa virhettä kuin toistaiseksi parhaassakin, niin loppuvenytys jää hiukan puuttumaan. Sitä Elina tuossa itsekin näyttää, että hyppy kiertyy ikään kuin vähän yli ja tulee niin sanotusti töksähtämällä vähän pystyy alas ja siitä joitakin senttejä karkaa. Mutta parantaa kuitenkin sentillä edelleen kakkosena tuloksella 6-2-1. Myöskin naisten kiekkokilpailu on käynnistymässä ja tarkalleen ottaen käynnistynyt Anita Hietalahti Joensuun kataja heittovuoroon. Tällä kaudella 52-70 heittänyt kolminkertainen Suomen mestari ja varmasti nyt on sitten kova kilpakumppani Tanja Mäkisessä. Ensimmäinen heitto on komea heitto. Se on 54 metrin heitto ja Hietalahti pistää oikein tyylikkään alun tähän mitalitaisteluun ensimmäiseltä kierrokselta. Viime vuoden ja edellisen vuoden ja vuoden 2004 Suomen mestari ja avaus on tosiaan komea. 54-76 on Tanja Mäen kauden kärkitulos ja jopa sekin on vaarassa, ei aivan, mutta komea avaus Hietalahdelle. 54-23 ja hän parantaa saman tien yli 1,5 metriä kauden parastaan. Ja sen verran korjausta tuohon kiekkoon, että Anita Hietalahden kauden kärkitulos 55-27, eli hän ei suinkaan heittänyt tässä kauden parastaan. Ja sitten takaisin radalle. Alkamassa on miesten 110 metrin aitojen loppukilpailu. Tässä ratajärjestys. Tilanne on miesten pika-aidossa se, että vain Juha Song on tällä kaudella päässyt alle 14 sekunnin. Kyllä, ja jos takavuosiin vertaa esimerkiksi vuoteen 1992, jolloin viides mies juoksi 13.84, niistä ajoista ollaan jäljessä ja 10 keskiarvokin on vaipunut noin 30 ylöspäin. Rata 1 Topias Filppu, tässä kauhoa visan Antti Korkealaakso, hallitseva Suomen mestari. Tällä kaudella hän on kuitenkin viipynyt 14.28. Tässä Viipurin urheilijoiden Markus Vileen, joka on päässyt hyvin lähelle ennätystään, kauden noteraus 14.09. Tässä kuortaneen kunnon Vesa Korjus. Alkuerien nopein teki kauden parhaansa 14.09, se on myös miehen ennätys. Sitten Nokian urheilijoiden Otto Kilpi, niin ikään varmasti vahva mies mukaan mitalitaisteluun. Tässä Juha Song, joka näköjään poistuu tuolta lähtöpaikalta, jostakin vammasta täytyy olla kysymys. Hän olisi ilman muuta ollut yksi ennakkosuosikeista. Hän on siis kauden tilastokärki 13.93, mutta kuten kuva kertoi, ei ole mukana loppukilpailussa. Sen sijaan Arttu Hirvonen radalla 7 ja Arttu Liinikoski radalla 8 ovat. Meni hiukan käsikirjoitus nyt uusiksi. No kyllä se varmasti meni, Juha Song, kun kuitenkin viimeiset 6 vuotta ollut mitaleilla tässä ja viimeisen 2 vuoden mestari, joten olisi varmasti ollut tässä ennakkosuosikki. Toivottavasti nyt saadaan uusi 14 sekunnin alittaja suomalaiseen miesten pika-aitojuoksuun.
Näistä miehistä vain Antti Korkealaakso on urallaan päässyt alle 14 sekunnin nyt, kun Sonck on poissa. Radan kaksi Korkealaakson ennätys on 13.89. Vaikkapa sinne tasolle, niin hyvä niin. 7 miestä mukana. Sonck, kuusinkertainen mitalisti siis loppukilpailusta ulkona. 110 metriä, 10 aitaa. Valmiit. Ja nyt päästään ilman vilppiä liikkeelle. Tasaisena tulee rintama, kuten tilastoaikojenkin perusteella sopii odottaa. Ehkä Korkealaakso kakkosella ja Vilén hänen rinnallaan kolmosella käyvät kovin taistelua voitosta. Sitten nousee Vesa Kurjus, mutta Markus Vilén vie Suomen mestaruuden. Aika painuu päälle 14 sekunnin. 14.11 on voittoaika. Se jää 200 osaa Vilénin kauden parhaasta, mutta sillä kuitataan pika-aitojen Suomen mestaruus. Tasainen kisa, mutta tasoa ei kovin korkeaksi voi kehua. No tasoa ei voi kehua. Vilén saa hyvän lähdön ja sen jälkeen pystyy pisämään vierellä juoksevan Vesa Korjuksen aisoissa koko matkan ajan. Näyttää 6.7. aidan kohdalla, että myöskin Otto Kilpi nousee mestaruustaistoon mukaan, mutta ihan ei puristus riitä. Sisäradalta Antti Korkealaakson kanssa kamppaleen pronssista taitaa Kilpi kuitenkin viedä. Sikäli, että Sonck, Vilén, Kilpi, Korkealaakso, kukaan heistä ei ole pystynyt tällä kaudella ennätyksiä parantamaan ja miehet ovat kuitenkin parhaassa kehitysiässä 20-25-vuotiaita. Markus Vilénille ensimmäinen miesten Suomen mestaruus, yksi pronssimitali on Kalevan kisoista aiemmin taskussa. Voittoaika 14.12, Korjus kakkosena 14.17. Naisten pituushypyssä Noora Pesola, kuudes hyppykierrossa. Noora johtaa tuloksella 6.23. Ja siitä lähtee sitten Pesola neljäs hyppy. Ja nyt on pitkä hyppy. Nyt on niin pitkä hyppy ja valkoinen lippu nousee, että siinä tehtaillaan uusi komea ennätys Nooralle. Ja nyt Noora ottaa kyllä niin jykevän otteen Suomen mestaruudesta, että alta pois. Tämä kantaa nimittäin hienossa 1,7 metrin myötäisessä peräti 6.46. Ja saman tien ennätys kohenee 6.32. 6.46. Nooran tekemisessä on koko ajan ollut tämmöinen hyvä havina. Juoksu kulkee erittäin hyvin ja nyt myöskin hyppy jatkuu lankulta loistavasti eteenpäin. Aikaisempaa mitalia edes Kalevan kisoista ei Nooralla ole ja nyt on kyllä voitto lähellä. 6.46 alkaa olla ja kansainväliset luokat täyttävä tulos. Naisten pituuskilpailusta on hyvissä olosuhteissa Ratinan nopealla Mondolla kehkeytymässä todella mielenkiintoinen kilpailu. Tässä simpeleen urheilijoiden Marika Partinen, jolla urakkaa tänään riittää, mutta hän ei anna sen häiritä päinvastoin. Ponnistus osuu aivan kohdalleen ja hän hyppää ilman muuta tässä uuden ennätyksensä. Entinen on nimittäin 6.02. Hyvä kisa käynnissä. Kansallisesti todella hyvä naisten pituuskilpailu, 6 metrin ylityksiä liukuhinnalta ja 6.20 Marikalle noin 5 minuuttia aitojen finaalin jälkeen. Kova suoritus. Ennätyksellään tässä vaiheessa kolmanneksi. Tässä miesten pika-aitojen tulokset. Jäätiin siis tuosta 14 sekunnin rajasta. Markus Vilén kuitenkin ensimmäistä kertaa urallaan Suomen mestari. Voittoaika pieneen vastatuuleen 14.12. Vesa Korjus kisan kakkonen ja pronssimitalit Nokian urheilijoiden Otto Kilvelle. Juha Sonck ei siis loppukilpailussa radalle kisaan asti päässyt. Tero Pitkämäki kilpailee. Soi soppaan tai ihmisen
Naisten kiekkokilpailu on edennyt kolmannelle heittokierrokselle. Tanja Mäkinen Pälkäneen luja lukko heittovuoroon. 51-67 oikeuttaa kilpailun kakkospaikkaan. Tällä kaudella kiekko on lentänyt 54-76 ja nyt se lentää reippaasti päälle 50 metrin kuitenkin. Anita Hietalahti johtaa 54-23. Kantanella heitolla johtaa myöskin tämän heiton jälkeen, mutta Mäkinen vahvistaa asemiaan kakkospaikalla. Mäkinen, joka on kahtena viimeisenä vuonna ollut Kalevan kisoissa kakkosena. Ja juuri Anita Hietalahden jälkeen kumpaisenakin vuonna. Nyt tulee sarjaan toinen hyväksytty heitto. Avaus siis 51-67. Ja tämä kantaa 51-83. Pikkaisen parannusta ja hän on edelleen siis kilpailun kakkosena. Pituushyppykilpailu on ratkeamassa. Elina Sorsa viimeistä kertaa vauhtiradan päässä. Hän on kisan kakkosena tuloksella 6.21 ja pieniä ihmeitä pitäisi tapahtua, jos hän vielä aikoo tämän kisan itselleen kääntää. Noora Pesolan kovan tason kärkitulos 6.46. Elina on siis Suomen mestari viime kaudelta, ennätys 6.30. Siihenkin tarvittaisiin huikea parannus. Hyvä on hyppy, ilman muuta, ja valkoista nousee. Saattaa olla, että siinä on Elinan paras suoritus tähän kilpailuun, mutta 6.46 on kuitenkin kaukana. Hyvä suoritus, hyvää venymistä viimeisellä kierroksella. Kyllä, ja täytyy sanoa tästä naisten pituuskilpailusta, että kärkipää on, juoksu on erittäin hyvän näköistä niin Sorsalla kuin Pesolallakin, ja ja sen takia tässä varmasti tytöt ennätyslukemia on korjailemaan. Kyllä, Elina Sorsa hyppää myös uuden ennätyksensä, joka kirjataan nyt luvuin 6.33. Hyvä tasoinen pituuskisa, sen kun vain sai jatkoa. Tässä on sitten Suomen mestari Lahden ahkerana Noora Pesola. Hieno 6.46 neljältä kierrokselta, ja Noora hyppää vielä viimeisen hyppynsä. Ja nyt saadaan sitten jälleen tuore nimi naisten pituushypyn Suomen mestareiden listaan. Heli Koivula-Gruger voitti aikanaan 5 kertaa. Johanna Halko-Aho on voittanut tämän lajin 4 kertaa. Viime vuonna voittaja oli Elina Sorsa. Tänä vuonna nimi on Noora Pesola, Lahden ahkera. Ja sitten vielä viimeistä kertaa tälle Ratinan yleisölle näyttö siitä, mitä nuori lahtelainen osaa ja mihin hän pystyy. Joka tapauksessa 6.32-6.46 Kalevan kisoissa. Se on hieno suoritus ja siitä lähtee viimeinen Ooran hyppy. Noin! Ja pitkä on tämäkin. Punainen lippu vain nousee, mutta se ei vie yhtään niin sanotusti klooriaa siltä pois, että tässä on tuore Suomen mestari naisten pituushypyssä Noora Pesola-Lahden ahkera tuloksella 6.46. Naisten pituuden tulokset. Suomen mestari Noora Pesola, Lahden ahkera, hopeaa. Elina Sorsa, Lappeenrannan urheilumiehet. Pronssia Marika Partinen, Simpeleen urheilijat. Ja neljäs Elina Korjansalo, Kankaanpää, seudun leiskuu. Nämä 4 todetaan jo pelkästään siksi, että kaikki hyppäsivät oman ennätyksensä tässä kilpailussa. Todella tasokas naisten kilpailu ja pituushyppypaikka on erinomaisen hyvä. Sääli, ettei sillä paikalla huomenna Tommi Evilää nähdä. Täällä on tasokkaan naisten pituushypyn mestaritar Noora Pesola. Ensimmäinen aikuisten mitali ja heti kultainen. Maistuu erittäin hyvälle. Ja kaiken lisäksi mainiolla tuloksella 6.46. Oma ennätys on parantunut kauden mittaan lähes 20 sentillä. Joo, on parantunut ja hymyilyttää niin paljon, ettei tuohon naama riittää. Mutta kai niitä uusia tilaisuuksia tulee vielä tämän kauden aikana vieläkin petrata tulosta. Tulee joo,
että on omat SM:t ja on Ruotsi-ottelu ja on vielä vaikka mitä. Niin ja Ruotsi-ottelussa pääsee mahdollisesti kilpailemaan itsensä Karolina Klüftin kanssa. Kyllä joo, tänä kesänä on kerran päässyt ja ihan kiva ottaa revanssia. 6-4-6 ei ihan vielä riitä kansainvälisiin kisoihin, mutta ei se hirvittävän kaukana ole ja tänään oli todella tasokas kilpailu. Kaikki kärki naiset paransivat edellytystään. Joo, oli tosi hienoa, että muutkin tytöt pääs oman tasonsa yläpuolelle taas kerran. Että ei vielä ihan riitä tuonne maailmalle, mutta joku päivä. Tämä on taas askel sinne päin. Niin aivan, ja askel kerrallaan tässä mennään ylöspäin ja sinun tapauksessa pidemmälle. Sanoit jo Ruotsi-ottelun, muita tavoitteita tulevaisuuteen? No 4 vuoden päästä on taas uudet kisat jossain. Taitaa olla Lontoossa. Että. Ja siinä välissä Euroopan mestaruuskilpailut pari vuoden päästä. Välissä kaikkea, mutta se suuri unelma, niin se on siellä. Se on 4 vuoden päästä. No 4 vuoden tai 8 vuoden päässä, että katsotaan. Kiitoksia, menestystä jatkoon. Kiitos. Tässä on lähtölista naisten 3000 metrin estejuoksukilpailuun. Yksi hieman uudemmista tulokkaista.